Moi pitkästä aikaa. Mä oon tässä viime viikkojen aikana huomannut, että Keuruu on parhaimmillaan kesällä. Keuruun markkinat on keskikesän suurtapahtuma ja siellä ihmiset kokoontuu ja tapaa tuttuja ja ostelee vähän lakuja ja seuraa näitä esityksiä. Mä olin siellä 5. kesää kesätöissä ja vaikka se on sille aika rankka työ, on tosi pitkiä päiviä, niin kyllä siinä joku silleen viehättää, että mä sinne taas 5. kerran menin uudestaan ja kyllä mä tykkään siitä työstä ja se oli tosi mukavaa. Nyt kun on ollut tosi pitkä helleputki, niin mä oon yrittänyt keksiä kaikkea mukavaa helletekemistä. Yhtenä päivänä me muun muassa metin kanootilla Hesburgeriin. Keuruulla on niin mahtavaa, kun järvi ympäröi koko aluetta, niin pääsee veneellä vaikka kauppaan. Ja ei sitä niinku ihan joka puolella tuommoista pysty tekemään. Et se on silleen hieno juttu. Sitä ei ehkä niin tajua, kun on tottunut elämään täällä. Että miten ainutlaatuista tää on. Uimavedet on nyt ihan älyttömän lämpöisiä. Jaakko on kyllä heittänyt kylmän kiven jo, mutta kyllä niissä vielä hyvin tarkenee uimaan. Muun muassa pikkuhiekassa. Me ollaan nyt täällä Montosvuoren päällä. Äsken oltiin paikassa nimeltä Uurnakorpi. Tää on lähellä armeijan noita harjoitusalueita. Sitten täällä on ketunpesä, mikä me itse asiassa just bongattiin. Ja se näytti kyllä aika autiolta, että se emo oli varmaan vienyt pennut jo pois. Mutta äsken se emo huuteli. Varmaan parotti poikasia tai jotain. Ja mä näin sen, se juoksenteli karkuun. Näin sen yhden kuusen takaa. Ja nyt me ollaan täällä kytiksellä, jos ne pennut tulis. Me syötiin ja uitiin. Nyt pitää lähteä kotiin melomaan ja mä en halua. Olisi kiva jäädä tänne vaan koko loppuelämäksi. Tämmöisiä kesäkuulumisia tällä kertaa. Nähdään ensi videossa. Moi moi!